Ole hyvä. Mä koen sillä tavalla, että meillä on itse asiassa 2 prosessia tässä käynnissä. Eli tämmöinen niin kuin tämä varsinainen innovaatioprosessi, mutta sitten myös tämä sosiaalinen prosessi, eli miten nämä ryhmät muodostuu ja miten ihmiset itse löytävät ja miten heistä saadaan ne vahvuudet esille. Ja tässä varsinaisessa innovaatioprosessissa mä näen, tai hahmotan, että on ainakin 3 vaihetta. Ja ensimmäinen on niin kuin yksittäiset loistavat ideat. Toinen vaihe on sitten näiden ideoiden yhdistäminen ja tällaiset kombinaatiot niin kuin järjestelmiksi ja systeemeiksi. Ja 3. asia, no ehkä voi olla useampia kerroksia, mutta sitten on tämä business-logiikka. Ja mä näkisin, että me ollaan just tämän 1. ja 2. vaiheen välissä, eli loistavia ideoita aletaan nyt yhdistelee isommiksi kokonaisuuksiksi ja järjestelmiksi. Eli tässä me oikeastaan ollaan. Ja tässä vielä tässä sosiaalisella puolella, niin siinä nyt ollaan ehkä kaikista mielenkiintoisimmassa vaiheessa, eli ihmisten ominaisuudet sekä hyvässä että pahassa tulee esille ja kumpiakin tässä prosessissa pystytään kyllä hyödyntämään.